Luultiin, että niin voi käydä vain elokuvissa. Tämä tapahtui viime torstaina 8. päivä maaliskuuta Länsiauto-areenalla. Annetaan valtavat aplodit tämän uskomattoman vedon ampuneelle Juhana Malmeelle. Hän voittaa tämän jäällä näkyvän auton ja sitä hänelle tulevat luovuttamaan Länsiauto Espoon myyntipäällikkö Jari Virtanen. Autossa istuvat Blues Hockey Oyn hallituksen puheenjohtaja Jussi Salonoja sekä Opel Oyn toimitusjohtaja Jari Nordman. Ja nähdään myös Blues Hockey Oyn PR- ja yhteyspäällikkö Minna Haavisto sekä tietysti illansankari Juhana Malme. Jari Nordman, sinä tulit juuri jäälle uudella Opelilla. Kerro meille hieman tästä autosta. Joo, kyseessähän on Opel-malliston kaunotar Astra Coupé Bertone, joka on kuuluisa Bertonen muotoilijan suunnittelema malli. Auto tuli viime keväänä markkinoille ja kaikki voitte nähdä sen muodon. Todella kaunis ja Opelin hyvät varusteet sisältä. Hyvä. Jari, hetki sitten minä näin sinne tuolla ulkopuolella opastit meidän voittajaa Juhanaa käyttämään tätä uutta autoa. Vaikuttiko tuleva uusi omistaja tyytyväiselle? Erittäin tyytyväiseltä ja olin kiinnostunut kaikista yksityiskohdista. No, Jussi Salonoja, ei tapahtua kovin usein vastaavaa tapahtumaa. Onko ensimmäinen kerta vastaava tapahtuma? Tämä on ensimmäinen kerta koko historian Suomessa tapahtunut tämmöinen, että auto voi ottaa omaksi. No, miten sitten, onko tulevaisuudessa Bluesin kannattajilla ja ihmisillä, jotka vierailevat täällä meidän ottelussa, mahdollisuutta voittaa autoa? Ensi kerran on mahdollisuus voittaa tämä IFK-pelissä sunnuntaina, ettei muuta kuin tekstiviestejä lähettelee. Hyvä, eli kannattaa todellakin tulla. Ja sitten viimeiset sanat voittajalta Juhanalta. Anna pari sanaa, miltä tuntuu olla voittaja? No musta tuntuu nyt siltä, kun tämmönen lentävä lause tulee mieleen, että vaikeuksien kautta voittoon ja latinaksi on per aspera ad astra. No niin, ja Justi, ole hyvä. Auto voi varmasti vaihtaa omistajaa.